sytyttivät soihdut pimeään. He seurasivat mestarimme teitä, vaikka moni maksoikin sen hengellään. He ahersivat työssään käsin herkin. He uneksivat maastan vapauden. He jättivät näin meille esimerkin, joka loistaa kauttaan vuosisatojen. Missä ovat apostolit tänään? Ääni huutava on hiljennyt. Kuka tahtoo käydä hänen ystävänään? Kuka pimeyttä vastaan nousee nyt? Missä ovat lapset aamuruskoon? Kuka valon toisi maahan särkyvään? Mistä löydämme sen isiemme uskon, joka ihmissydämet sai syttymään? Kasvoihin.